liikuikoon paljon kanssa. Kyllähän nyt tämän taadissa liikahteleekin. Liikahdellaan ja tykätään siitä. We like to move it. Aina tuonne kello 8 asti uuden tanssimusiikin listalla. Käydään läpi äärimmäisen eksklusiivisia, todella huikeita tanssin raitoja. Seuraavat tunnin verran 15 kappaletta versiointeja. Epävirallisia sellaisia, mitä ei ole kuultu koskaan aikaisemmin, ja pakko jo nyt fiilistellä, että mä oon tän viikon ykkösestä aivan todellisen tulessa. Mä tiedän, että siellä tulee olemaan ihan pipona jengiä, jotka menettää kaiken järkensä siinä vaiheessa, kun se lähtee soimaan. Mut sitten on vielä matkaa. 15 raitaa käydään läpi ja hommat aloiteltiin vahvasti epävirallisella versiolla Real to Realin legendaarista I Like You Move It -raidasta. Ja sitten hypätään, kenen tuiskun Antin pareen. Siitä vastaan, kun mä puhukaan, kun meidän ikki ovat suvannut. Thank you.
äärellä. Nyt mulla kuulostaa erityisen ja poikkeuksellisen ja harvinaisen hyvältä tää raita. Ja Juhakin siellä palaa kohti viimeistä päivää kotikaranteenissa ja totta kai yleäks kuuluu. Uuden tanssimusiikin lista, 15 iso raitaa, valmista kotimaisella akselilla tänään niin kova ykkösraita, että sitä uskaltaa jo tässä vaiheessa hehkutella. Uuden tanssimusiikin listalla tänään myös tietenkin meidän ikiomat suosittelijat Roni Rex ja heti päästä myös Download. Kohta päästään soppatreppailemaan isosti, kun ollaan otettu Roni Rex ääneen. Ja Ronilla todella vahvaa kotimaista osaamista myös. Se on takuu varma uuden tanssimusiikin listalla tänäänkin. Ja siitä aina kymppiin asti meikäläisen nimikko-ohjelman parissa sitten niille, jotka sinne asti jaksaa. Jonkinlaista turnauskestävyyttä siinä tarvitaan ja turnauskestävyydestä kaiken tietää meidän ikioman Roni Rex. Oikein just taas, Roni Rex taas. Ja seuraa tien. Suomesta on löytynyt erittäin timanttinen sijoittaja. Tämän artistin ulosanti on sen verran vahvaa, että se sulattaa jokaisen aivonyhtyden välittömästi. Tätä biisiä, kun kuuntelet, tulet kokemaan erilaisia tunnetiloja ja se biisi on täysin päälle. Näin ollen siirrytään seuraavaan kappaleeseen, joka on Maximoisen Dustin Echoesin Stars. Kaveri on vasta 20-vuotiaan hyvin nuori, tuori kundi. Soundien tällaista nimittiin Mashup
Tapista, Bootlegista, pienet pätkät. Tekäläisen tehtävänä kertoo, mikä näistä kolmesta on kaikkein kovin, mikä pitää ehdottomasti saada soimaan kokonaisuudessa. Kolme todella kovaa kilpailijaa keskenään. Ykkönen, kakkonen vai kolmenen? Laita numero 1239 WhatsAppiin 044-421-6888. Sokotrippaillaan on Raptorin kanssa. Oho! Kamerfors Partymafia laittanut Raptorit uuteen uskoon. Se oli ykkönen, kun kakkonen kuulostaa tältä.
perjantai-illan yhteisöihin. Osa sitä, mikä tekee näistä iltamista niin spesiaali.
kokonaisuudessaan tämän illan lähetyksessä Demokratian raitaosuudessa. 8 minuuttia on mennyt lähetyksen alusta ja mä oon jo hiessä tässä vaiheessa. Se tarkoittaa sitä, että on tulossa erinomainen perjantai-ilta. Tänään hikistellään, kun tääkin uskomattoman hieno toime tuli meille Sky Wilderilta stadista. Viimeisen parin vuoden pimeässä harhailun jälkeen meille kaikille koittaa jälleen uskevakin uusi aamu. Joka aamu olkoon täynnä iloa, valoa, toivoa sekä uutta. Parasta viikonloppua kaikille kirjoittaa Sky ja sitä myös siihen suuntaan, kun sivuin Lutarista jatkaa. Nimensä mukaisesti tää vie mieltä korkeammalle ja parempiin fiilikseen. Ei paha vaikutus musiikkikappaleella ollenkaan. Mad Max ja Boxer. Thank you.
siellä on yli 450 tyyppiä tällä hetkellä matkassa. Hyppää sinne mukaan. Siellä on mieletön keskustelu, upeita biisivinkkauksia, mahtavaa keskustelua elektronisen musiikin ympärillä. Hyppää Spotify-listalle matkaan. Sinne ilmestyy viikoittain ihan järjettömästi uutta musiikkia. Hyppää mukaan myös Facebook-gruppiin. Sieltä taas pääsee käsiksi näihin erittäin eksklusiivisiin biiseihin, mitä yleensä perjantai-illassa kuulee. Ja sitten hyppää uutena mukaan myös Twitchiin, missä tällä hetkellä noin 100 tyyppiä on myöskin keskustelemassa ja fiilistelemässään perjantai-iltaa. Kaikki on näppien ulottuvilla ja linkit näihin kaikkiin. WhatsApp-gruppeihin, Facebook-gruppiin, Spotify-listalle sekä Twitchiin löytyy osoitteesta djorion.fi kautta radio, kuten tarkasti djorion.fi kautta radio. Sen kautta liityt muihin yhtä sekopäisiin ihmisiin kuin mitä sä oot. Ja jos nyt oot, että en mä oo sekopäinen, älä valehtele, vaan mentiin ryhmiin nyt. Helmut the Great kirjoittaa. Viikon hömppänä uutta miksiä, kauniit naisvokaalit ja loppuun vähän kunnon rytmiä. Tunnelmaa ja pilettä, tunnelmallisia hetkiä, toivoo The Hömppä. Ja toivoo Mark Sherin ja Christina Novellin Lucky Fires ja siitä Boltentonin ryhmys.
versio ja vuodelta 2004. Super 8 ja Alba. Ajalta kun Super 8 ja Tap teki vielä myös solo-tuotantoja. Ja fun fact. Mä oon saanut tänne etukäteen ennen julkaisua Cosmic Manilta aikoinaan. Ja soittanut tän ensimmäisen kerran Köyliön Mallin talolla. Terkoja Köyliöön. Tekee tällä hetkellä aivan uskomattoman upea musiikkia. Tunnen millaan varmaan jalkalla jokaiselta.
tätä? Ja tämän jälkeen ollaan demokratian raiteen äärellä. Älkää pelätkö. Tai pelätkää, mutta ei tarvitse kauan pelätä. Thank you.
Heikki tamperelainen Antti Turusta, eli äitin katulla toimittajaa, koska pikku laskiainen tulee pian ja pääsen katoradeen jatkoille. Siellä pitäisi olla JS16, niin toivotaan JS16, Pumping to my beat, ja Yskama laittaa kivaremiksi. Tää on just sellainen K-System-versiointi! Semmonen jopa voisi sanoa legendan asemaan noussut, melko lailla uusi biisi.
sehän on tietenkin tämä DJ-eskin mashupi tästä Bessin rampaan pamista, niin sehän jumala, se on niin kovaa biisi, että laitapa vain mulle nyt soin. Hyppe, perjantai juttu on kakkosryhmä, mussu mulle ja kakkosryhmä, kenkä kenekä tunnistaa. Terve!
terve Jukka. Demokratiaraitaa meinasin semmoisella toiveella, että 2 viikkoa sitten oltiin tuossa musaperheen kanssa Tampereella laskemassa mäkeä ja pitkällisen saunottelun ja baarelun jälkeen pyyhkästiin vielä jatkoille ja siellä mulla jotenkin niin kuin päähän, että nyt olisi kiva kuunnella Camel Fatin Easier, joten voisiko semmoista saada toivottaa Pete Vantaalta. Mä luulin, että se olisi helpompaa. Kuka tiesi, että DJ Orkide on julkaissut tällaista? Stadia ja terkkuja Juhanille ja reiviporukoille. Keep the party going!
kaudella jälleen ollaan liikkeellä. Ja näin perjantai-iltaisin olen yleensä tavannut luottaa musiikkimakuni juksuttavimpiin progressiivisiin viitteihin, mutta tähän perjantai haluaisin ehdottomasti tehdä poikkeuksen. Mielestäni tekee tamppauksia. Ja tamppauksia sopii parhaiten. Mielestäni kappale Pavilionilta Pull the Trigger, mutta nimenomainen Madukin remixi tästä. Juska, viitsit jo laittaa jyskyttämään rämmäristä. You made me feel that.
Fixin Filolaadio uudelleen soitossa ansaitusti, täysin ansaitusti demokratian raiteen lopettajana tällä illalle. Nyt vaan isommalle, vaikka kuulisi sitä tällä illalla jo toista kertaa. Tän pitää soida! Tän pitää soida niin hemmetin monta kertaa tulevien pinkkojen aikana. Time. Hey, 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 what are you doing?
paras mättömättö, kun mättömättömän olen viimeisen 100 viikon ajan tarjollut tähän suuntaan. Toinen toista on kovimpia ajan 5 minuuttisia. Ja tänään on se 100. vuoro. Äärimmäisen spesiaali paketti tulossa, vielä ennen siis 10. Siellä on upea Mr. Aan. Niin paljon rakkautta viime tiistaina Twitch-lähetyksessä sanoa Remix viimeisenä raitana. Superkeväistä transseja!
tämän jälkeen pitäisi soida Scooterin Endless Summer. Ja sitten kai jotain syksyistä ja sitten jotain talvista. Niin syvälle tähän otan kohodimen. Tässä näin.
Mikko. Nyt on menoa lisää bassoa, fiilistelee myöskin Henu. Ja sit tulee vielä ääniviestiäkin. Kyllä tässä herää tämmöstä musiikkia kuuntelee työpäivän jälkeen. On kovaa. Kovaa on. Juha samaa mieltä. On nyt todella toimiva X-Mix. Rakat ystävät! Niin tätä voidaan soittaa myös pidempään kuin vaan se 15 minuutin mitta. Haluatteko, että ollaan tällaisessa psyketunnelmissa pidempään ja napataan ne pois tuolta vähän ärhäkämmän soundin puolelta? Hardstylea vähemmän, syke enemmän vai hypätäänkö 6 minuutin päästä siihen hardstylein puolelle? Alkakaa kuulua yleensä WhatsAppiin 044-421-6228. Radio. Ei Orion.fi/radio, sieltä löytyy biisilistat koko alkulähetyksestä.
työnen livenä ohite X-Mix. Hitto, että on kova X-Mix, hei, kirjoittaa Pasi. Oi oi, tää tekee oikeesti hyvää mielelle, fiilistä ei Mikko. On kovaa tavaraa. Kyllä! Nyt mennään isosti ennen kuin otetaan aina hommat alkuun
The Mixin toimesta. Thank you.
mitään, joka pystyisi samaan. Yhteensä 100 viikkoa putkeen 5 minuutin megamix yhdistelen järjettömästi rankemman puolen genrejä. Siihen pystyy vaan mättömättömään ja mun hattu nousee isosti siihen suuntaan. 4 miksausta jäljellä, sen jälkeen mättömättömiin jää pienelle tauolle näistä perjantai-illoista. Kiitos viimeistä 3 tunnista. Tää on ollut mieletön matka jälleen. Uskomaton määrä musiikkia, uskomaton määrä fiilistelyä. Jengiä yhdessä nauttimassa musiikista, perjantai-illasta ja viikonlopun startista. Siitä on näissä kysymys. Ja me lopetaan biisiin, joka sai ihan käsittämättömän hienon vastaanoton jälleen. Anteeksi mä mainitsen, mut noi tiistai-illan Twitch-pläjäykset, kun näihin perjantai-iltoihin on valittu musiikkia, on osoittautunut ihan korvaamattomiksi. Ja tääkin löytyi ja nousi sitä kautta. Mä soitin tän siellä, että se sai niin valtaisen vastaanoton, että se siirtyy välittömästi illan viimeiseksi taidaksi. Mr. Aid, uskomattoman hieno uusi tuleva remix, joka muistaakseni 28. päivää ei julkaistaan. Tuotannossa mukana myös Anto Sonin, eli Sonin nimellä tunnettu transituottaja, progetransituottaja, Finon Live-raidasta. Rockibiisistä tehty mielettömän tunnelmallinen raita päättää yleensä perjantai-illan gameit tällä viikolla. Ensi perjantai, siellä on uudet pujat, 3 tuntia musiikkia, nyt vaan. Viimeisen kerran kaiuttimien isommalle ja sen jälkeen Roni Rexin kimppuun.
sekään meinaa riittää.
aina sinne kello 10 asti, koska noin kuutta vaille 10 lähtee soimaan todella hieno Mr. On, kotimaisen Mr. On tekemä remix, joka silloin sitten räjäyttää potin tämän lopussa ja nimenomaan tällaista tunnelmallisempaa hauseen todella tarjolla vielä sinne aivan lään tänä perjantain loppumetrille. Ja kuten on sanonut tässä lähetyksessä niin monta kertaa, niin uuden tanssimusiikin listan ykkönen on tänään järjen räjäyttävä raita, mitä mä oon pelannut niin pitkään, että mä saisin soittaa. Mut miten kävi meillä sokkotreffeillä? Raptori versus Beam ja Avisi versus Erik Krytsi transiversio. Kova skaba. Kovasti tasainen skaba. Ja sit tää meni. Missä ollaan käyty etukäteen paljon biisejä, mitä uuden tanssimusiikin listalla tullaan kuulee.
jotain eksklusiivisia raitoja, mitä ei ole vielä julkaistu ja kuunneltu niin vahvasti etukenossa elektronista musiikkia siellä tiistaina. Ja viime tiistaina meikäläisellä oli ilo soittaa vahvassa eksklusiivisessa ensi-ilassa Roni Rexin raita, joka sai osakseen todella paljon rakkautta ja sen myötä myös yhdessä Aliskin kanssa tehty raita Alligator uuden tanssimusiikin listan sijalla. Missä mennään? Peace. Spotify.
kesäpaatarissa lentävä kalakukku, niin se on mitään. Pyörätten lauloivat huomion käytien. Kiskat tikkiustuivat tervehdyksen vie. Tunnelma on siellä lupsakka heti. Lupsakka heti savumalla oikein himmeisen heti lentävä kalakukku. Eiks niin? Toi pitää saada jonkinlaisen drum and bass tai johonkin vastaavaan humppamuottiin. Joten nyt kaikki tekijät, ottakaa haltuun. Meidän on pakko lennätellä kalakukkoa tulevina perjantai-iltoina vahvasti. Uuden tanssimusiikin lista on siirtynyt top 3 äärelle. Ja sieltä löytyy tietenkin Roni Pashitin raita, joka on saanut niin paljon rakkautta. Joku kirjoittaa äskeistä biisistä, niin lentävä kalakukas tätä hyiin. Voiks radion antaa jotain banneja? Ei, se on hyi. Se on legendaarinen. Ja Palli Hauta kirjoittaa, että se on tällä hetkellä työn alla jo. Just tällä tavalla, ystävän. Ensi perjantaita odotellessa. Roni Pashitin ja All I Wanna varasti uuden tanssimusiikin listan ykkössijan ja edelleen löytyy kärkikolmikosta. Yleensä WhatsApp-pikku tulee niin paljon viestejä tällä hetkellä, että pitäisi todennäköisesti soittaa Kiesa Paakarista huomattavasti enemmän näillä taajuuksilla. Mut nyt tunnelmoidaan All I Wanna! Kotimainen